Oletko kokenut vaikeaa avioeroa, pitkiä käsittelyaikoja, syrjintää, vanhempien vihamielisyyttä tai menettänyt täyden tai osittaisen yhteyden lapseesi? Sitten voimme tarjota sinulle 8 viikon keskustelukurssimme 8 muun vanhemman kanssa. Se on 8 viikkoa 8 vanhemman kanssa, jolloin koet uskomattomia keskusteluja 3 tuntia viikossa elämästäsi ja tämänhetkisestä tilanteestasi ammattiterapeuttien tuella. Tapaat verkossa tai kasvotusten ruotsiksi tai englanniksi. Keskustelet aiheesta kuten nykytilanteesi, mikä tuntuu hyvältä, mikä tuntuu pahalta, identiteettikriisi, miten se vaikuttaa sinuun, pettymykset, oletko turhautunut, mikä on syynä, valta, kenellä on valta ja miksi, menetetty yhteys, kuinka palauttaa suhde, sijoittaminen, kuka minä olin ja kuka olen nyt, taistelu oikeuksista, voitko ajatella toisin, nykyinen elämäni, mihin pitäisi keskittyä, toivo ja tulevaisuus, miten luot positiivisen tulevaisuuden. Etsi vapaita paikkoja osoitteesta worldparentspeaks.org, take it ja rekisteröidy jo tänään. Kiitos ajastasi.